TPS:n päävalmentaja Miika Nuutinen. Pari viikkoa ollut nyt peleistä taukoa. Mitäs tässä on TPS:n joukkueella ollut ohjelmassa? Joo, joukkueohjelma oli sellainen, että kun päästiin Joensuusta kotiin, niin päätettiin pelaa huilaa, vetää happea sellaisen vajaa viikon verran. Ja nyt me on harjoiteltu laadukkaasti tuossa kupittaa hyväkuntoisella Nurtsilla ja valmistauduttu Salpan kohtaamiseen. Tässä on nyt kausi siinä vaiheessa, että runkosarja on 2/3 pelattu, kaikki joukkueet kohdattu sekä kotona että vieraissa, niin varmaan ihan sopiva hetki myös luoda pikkasen tilannekatsausta. Miten sun mielestä TPS:n oma pelaaminen ja tekeminen on vertautunut noihin muihin kilpaileviin ykkösliigajoukkueisiin? No, silleen niin kuin reflektoidaan sarjataulukon kautta ensin tai kilpaurheiluun varmasti haluttaisiin, että meillä olisi enemmän pisteitä kuin mitä meillä tässä vaiheessa on. Toki niin kuin sit fokus on aika vahvasti eteenpäin, että yhtään pistettä me ei saada nyt niin kuin toivomalla sieltä takaisin. Pelillisesti mahtunut aika paljon tähän, että musta tuntuu, että sillä tavalla on ollut niin kuin pelillisesti nousujohteinen, että me näytetään tässä vaiheessa kautta niin kuin pitääkin paljon enemmän niin kuin siltä TPS, mitä me halutaan olla kuin siellä kauden alussa. Ja sitten taas toisaalta on ollut ehkä sellainen kausi, että aina kun palaset lähtee vähän niin kuin loksahtaa paikalleen, niin tapahtuu jotain, mikä kuuluu jalkapalloon, että tulee loukkaantumisia tai muita, mikä on pakottanut meidät niin kuin muovautumaan ja löytää uusia tavallaan tapoja voittaa niitä jalkapallootteluita. Mut ehkä me lähdetään siitä, että pelataan meidän paras kolmannes tässä, lähdetään voittamaan ehdottomasti jokaista peliä, taistelee yhä niistä kärkisijoista ja mä jokainen kokemus tai haaste on varmasti vienyt meitä siihen suuntaan, että joukkue rakentui tai uudistui tosi paljon tämän kauden alla ja jokainen sellainen niin kuin kipeäkin hetki tuossa kauden aikana on kuitenkin niin kuin vahvistavia asioita, että me pystytään pelaamaan ehjempiä ja laadukkaampia 90-vuotiaita jatkossa. Että siitä me lähdetään, että suhtaudutaan siihen, että jokainen jäljellä oleva peli on meille finaali ja tehdään kaikkemme, että saadaan aina 3 pistettä kerrallaan ja kurotaan eroa kärkeä sitä kautta. Pisteet on yksi mittari, mutta varmasti valmentajalle yksi tärkeä mittari on myös se pelin kehittyminen. Niin miten näet, että se on tässä tämän vuoden aikana mennyt eteenpäin? On mennyt eteenpäin, että niin kuin kuuluukin, että sen eteen tuolla harjoituskentällä tehdään töitä. Että mun mielestä kuitenkin se meidän huipputaso on korkeampi kuin mitä se oli kauden alussa. Ehkä niin meidän haasteet on tullut enemmän siinä, että pystytään pitämään sitä tasoa yllä läpi ottelusta toiseen. Mutta kyllä meidän palloisessa pelaamisessa siinä on parempi rytmi. Me pystytään paremmin viemään hyökkäyksiä syvälle vastustaja-alueelle. Ehkä se vielä ne viimeiset tehot meidän hyökkäyksien päättämiseen on se asia, mitä me edelleen halutaan tässä kehittää. Mutta sekin on kuitenkin jotain mikä on ollut niin kuin paranemaan päin. Ja sitten jos mietitään, millä tavalla vastustajat on pystynyt meitä haavoittamaan, niin meillä ei mitään sellaisia niin kuin kesto-ongelmia meidän puolustuspelaamisessa on ollut. Et nyt viimeiseen pätkään sattui niin kuin useampi päästetty erikoistilanne maali esimerkiksi. Ne oli tilanteet, missä me oltiin tosi vahvoja alkukaudesta. Näin tämä menee, että me päädytään aina vähän korjaa ja kiinnittää huomiota uudestaan sellaisiin asioihin ja vahvistaa niitä. Mutta mun mielestä se pelaamisen iso kuva on nyt jo pidemmän aikaa ollut silleen hyvä mallille, että meidän ei tarvitse pelistä toiseen tehdä mitään valtavia muutoksia. Että enemmän se on nyt sitä, että saadaan oman pelaamisen suorituskyky ylös ja pystytään ylläpitämään sitä ja sitä kautta hakee niitä voittoja sen oman pelaamisen identiteetin kautta. Niin kuin sanoit, niin jonkun verran on ollut ailahtelua siinä oman pelaamisen tason ylläpitämisessä sekä otteluiden sisällä että otteluiden välillä, niin mistä se sun mielestä kertoo ja miten sitä pystyy kehittämään? Niin, varmasti se tärkein asia, millä sitä kehitetään, on se, että ne omat asiat on niin vahvoja, että niihin pystyy vähän vaikeammallakin hetkellä tukeutumaan. Ja sitten tietysti, että tämä joukkue tämän kauden edetessä niin muuttuu yhtenäisemmäksi ja pelaajat pystyy kentällä itse ratkaisemaan niitä ongelmia ja tietyllä tavalla niin saadaan sinne kentälle myös sitä johtajuutta. Se on hyvä muistaa, että meillä on kuitenkin nuorempi joukkue kuin mitä Tepsillä on aikaisempi vuosin ollut ja siellä on kuitenkin kentällä aina useita pelaajia, jotka pelaa ensimmäistä kertaa aikuisten edustusjoukkueen isossa roolissa. Että se ottaa aikansa, että me saadaan se pelaaminen tasaiseksi yksilö- ja joukkuetasolla, mutta niin kuin sanoin, jokainen kokemus, yhteinen kokemus vie meitä varmasti siihen suuntaan, me pystytään oppimaan ja parantaa sitä meidän pelaamista. On se sitten tappioasemassa jahtaamista ottelun lopussa, on se sitten sitä, että kuinka suojellaan johtoasemaa. Et meidän pitää pystyä aina oppimaan siitä, mitä meidän eteen tulee.
runkosarjan viimeinen kolmannos, se pyörähtää nyt lauantaina Salossa käyntiin, niin minkälaista kehitystä haluat vielä tuossa loppukauden aikana siinä pelaamisessa nähdä? Joo, sanotaan, että mä haluan nähdä, että me pystytään ottamaan ne pelit haltuun alusta asti, pystytään pitämään sitä vauhtia läpi 90 minuutin. Tietysti mielellään tappaa niitä pelejä alussa, mihin vaihtelevasti pystytty, mutta ennen kaikkea se, että se meidän pelaamisen rytmi ei niin kuin häviä sellaisista ensimmäisistä vastoinkäymisistä pelin aikana, vaan me pystytään nopeasti palaamaan sen pelin päälle, kun jotain tapahtuu. Ja tämä on varmaan nyt se avain kohti niitä ehii 90. Ja nyt tietysti sanotaan, että kun pelitahti rauhoittuu, aletaan saamaan pelaajia takaisin loukkaantumistuvalla, toivottavasti ei ole ihan joka pelissä joku pelikielossakaan, niin se antaa meille ihan uuden mahdollisuuden sit käyttää tätä meidän laajaa rinkiä ja se mahdollistaa sen, että myös vaihtojen kautta pystytään pitämään sitä vauhtia korkea. Jos pikkasen loppuun puhutaan vielä tästä isosta kuvasta, sinä tulit joulukuussa TPS:n päävalmentajaksi 3 vuoden sopimuksella. Tapahtui iso vaihtuvuus sekä valmennukseen, joukkueeseen että pelitapaan. Siitä 3 vuoden sopimuksesta, niin tavallaan tämän joukkueen matka, se on vasta alussa. No joo, tietyllä tavalla, että tässä niin kuin, se on ehdottomasti näin, ja me varmasti on tämän kauden aikana tehty paljon sellaisia asioita, mitkä luo pohjaa myös sille tulevaisuudelle, mutta jollain tavalla tämä on kuitenkin, urheilu on sellaista, että meillä on aina se seuraava harjoitus, mikä on meidän tärkein harjoitus, meillä on seuraava peli, mikä on meidän tärkein peli, ja me pidetään fokus tiukasti siinä, että me pyritään voittaa aina se seuraava peli, ja taustalla rakennetaan isompaa kuvaa, mutta kuitenkin fokus pitää pysyä tiukasti tässä hetkessä. Minkälaisessa tilanteessa tässä isossa kuvassa nyt ollaan? No, mun mielestä me on saatu monta askelta otettua, mitä me haluttiin ottaa silloin, kun tämä prosessi lähti käyntiin. Mä en puhu pelkästään tästä, että mikä täällä kentällä näkyy, vaan sitten se kaikki, mitä me taustalla on rakennettu joukkueen kulttuurin osalta, mitä me on yhdessä seuran muiden tekijöiden kanssa rakennettu. Et mun mielestä monta steppiä on otettu, minkä päälle me päästään sit tulevaa rakentaa, kun sen aika on. Ja varmasti ollaan sitä kautta valmiimpi lähteä myös tulevaa kohti sit aikanaan tämän kauden jälkeen. Hyvä, oikein paljon. Kiitoksia näistä mietteistä, Miika. Ei muuta kuin eteenpäin ja lauantaina Salpan kaato. Kiitos paljon. Hei meidän Tepsi, Salpan!